Joni Sape, komea vieras voitto Hartsulta, varmaan helpottaa Bluesia, hyvä esitys. No joo, pelattiin tänään fiksusti ja kurialaisesti ja hieno voitto meiltä parin vaikean pelin jälkeen täällä. No mitäs siinä kahden erän jälkeen, Jokerit johti 2-1, mutta näytti siltä, että Blues uskoo omaan juttuunsa ja tuli aika vahvasti kolmanteen sisään. No joo, kyllä me tuolla erätauolla päätettiin silloin, että me ollaan sen verran hyvin pelattu, vaikka numerot ei mairitellutkaan meitä, niin että nyt mennään ohi. Ja sehän oli ihan loistava startti siihen kolmanteen erään. Pari ekaa vaihtoa ja ohi siinä ja loppu vielä kruunuksiin. Niin, viime kotipeli Ässiä vastaan, niin vähän samanlainen tilanne, että kolmanteen erään sitten tultiin ja ratkaistiin peli pois. No joo, se on hyvä joukkueen merkki, että pystyy parantamaan loppuun kohti. Että meillä on ihan selkeästi oikea suunta joukkueena nyt, että pyritään pitää siitäkin ja parantaa pelipeliitä, niin hyvä sitten tulee. Niin tuossa oli noin muutama aikaisempi peli Jokereita vastaan, niin ei oikein Blues ollut saanut ehkä ihan parasta irti. Oliko siitä jotain puhetta ennen peliä vai keskityttyinkin ihan normaalisti niin kuin kaikkiin peleihin? No ei sitten ennen peliä mitään. Me käytiin se silloin viime kerralla pelin jälkeen läpi ja se on unohdettu ja that's it. No Hotsi ja Chrisen kanssa teillä tuntuu maistuvan peli ihan hyvin ja hauskaa on kentällä ja kaikki löytää toisensa hyvin. Joo, mä tykkään kyllä pelaa Chrisen ja Hotsin kanssa, että molemmat on tai kovin tekee töitä ja pystyy pelaamaan kiekon kanssa ja ei siinä ole valittamista. No tästä on tietysti hyvä niin kuin vuosi alkanut Bluesilla mainiosti nyt ja pisteitä kertyy ja sarjahan on tosi tasainen. Joo, no tää on tammikuussa paljon pelejä, että niin kuin Late on sanonut, että tammikuussa tehdään sarjataulukkoa, niin nyt täytyy raapia niin paljon pisteitä vaan kuin mahdollista.